Rakas äiti, tulevaisuuden naisen täytyy olla itsenäinen ja yksin pärjäävä, vaikkei meidän siihen anneta uskoakaan. Tulevaisuuden haasteet ja vastoinkäymiset täytyy osata kohdata sellaisella voimalla ja vahvuudella, jota minulla ei välttämättä ole. Haluan antaa tulevaisuudelle jotain itsestäni, jättää tarinamme elämään, mutta tosiasiassa en tiedä, onko minulla mitään annettavaa. Kiitos äiti kaikista noista arkielämän askareiden opettamisesta. Siitä on ollut suurta apua itselleni ja muille tässä talossa asuville. Varsinkin kun olen osannut auttaa heitä pyykkituvassa. Osaan valmistaa aterian, pyyhkiä naapurin lapsen suupielet ja pölyt oven karmeilta, mutta vahvana pysyminen kuulostaa jonkun toisen sankaritarinalta. Minun pitää osata ennakoida tulevaisuuden hankalat ajat, siksi minä yritän rakentaa itselleni vankan pohjan opiskelun ja työnteon avulla. Se on rankkaa ja vie paljon voimavaroistani, mutta onneksi minulle jää aikaa myös ystävilleni. Työ ja opiskelu on auttanut minua tutustumaan uusiin ihmisiin, jotka tukevat minua päivittäin. Ystäväni ovat vierelläni, kun haluaisin luovuttaa. He saavat rankan tuntumaan kevyeltä ja kaiken työn viemän ajan sen arvoiselta. Vaikka olen aina osannut antaa tasarahan ostoksia tehdessä, suuren kaupan vilinässä ajatukseni harhailevat vanhan kylän kaupan sydämelliseen omistajaan. Ihmisten katseet ovat ilkeitä, kun jään etsimään kukkaruani, ja rahastaja näyttää tympääntyneeltä. Yritän olla avoin ja hymyillä, kun tapaan uusia ihmisiä, niin kuin sinä äiti olet opettanut, mutta en saa hymyä takaisin. Nuo tilanteet saavat minut tuntemaan oloni yksinäiseksi, mutta kyllä minä pärjään. Ikävöin sinua, isää ja koko lapsuuttani hirveästi, mutta aina jonkun täytyy kasvaa aikuiseksi. Tällä kertaa se olen minä. Rakkaudella, Anja, tyttäresi.